Moikka, mä oon Visa. Mä oon kehittänyt tämän älypuhelimen tekoälyavustajan ja nyt mä ajattelin, että voidaan yhdessä testata, miten se toimii. Eli soittaa tuonne numeroon. Soitit älypuhelimeen. Palvelun käyttö maksaa 0 euroa 98 senttiä minuutissa. Voit nyt esittää kysymyksiä. No moikka, meitä olisi 3 hengen kaveriporukka, haluttais keksiä lauantaille sateisen päivän aktiviteetteja Helsingissä. Jotain vähän jännempää, ei mitään tylsiä museoita eikä syömään menemistä. Ja ehkä budjetti joku 50 per naama. No hei vaan, tossa onkin kiva haaste. Esimerkiksi te voisitte mennä pakohuonepeliin. Helsingistä löytyy monia jännittäviä teemoja ja hinnat pyörii yleensä siinä 30-40 euroa per henkilö. Toinen idea olisi mennä trampoliinipuistoon. Se on hauskaa ja aktiivista tekemistä. Kolmantena voisitte kokeilla sisäminigolfrataa. Helsingissä on pari tosi siistiä neon- tai teema minigolfrataa ja sekin mahtuu hyvin budjettiin. No on aika Mikä tommosia näistä perusjuttuja, me ollaan kaikki noin jo tehty. Pystyt sä heittämään vähän jotain semmoista yllättävämpää? Selvä homma. Hei, mitäs jos kokeilisitte vaikkapa sisäpakohuonetta, mutta vähän erikoisemmalla twistillä? Esimerkiksi VR-pakopeliä, jossa yhdistetään virtuaalitodellisuus ja arvoitusten ratkominen. Tai sitten voitte testata sisäsurffausta. Hei, Helsingissä se on olisi simulaattori, jossa... Joo, me mennään sisäsurffaamaan. Se oli hyvä idea. Se on ollut pitkään mielessä, mutta unohtunut koko homma. Kiitti. Joo, eli niin kuin huomasitte, niin sinne on hyvä, kun lähtee keskustelemaan, niin antaa vähän kontekstia, että just, että jos tuossa esimerkiksi mä kerroin, että meitä on 3 henkeä, 50 budjettia ja lauantaille sateiselle päivälle aktiviteetteja. Ihan sama, jos sä haluat vaikka jotain ruokavinkkejä, niin kerro, että haluat sä terveellistä ruokaa, italialaista ruokaa, ranskalaista ruokaa, vegaanista ruokaa, mitä ikinä ja tälleen, niin sitten se osaa sen pohjalta antaa kyllä hyviä vinkkejä, mutta pitää vaan vähän taustottaa sinne. Ja toi palvelu hyödyntää tämän hetken parasta tekoälymallia, OpenAIn tämmöistä puhemallia, ihan tuoreen 2025 tässä syksyllä julkaistu, niin se on kyllä hyvä, mutta täytyy vaan osata kertoa, että mitä siltä haluaa. Ei muuta kuin rohkeasti testaamaan ja antakaa palautetta, mä mielellään kuulen, että miten palvelu toimii ja koitan kehittää jatkossakin sitä paremmaksi. Et kyllä tässä niinku kuukausittain tulee uusia päivityksiä tuohon, niin otetaan kehitysideat huomioon. Mutta ei muuta kuin menkäähän testailemaan ja toivotaan, että palvelusta on apua. Kiitos.